Tarannan autoissa on ihan uutta näköä ja yksi uusi pohjaratkaisukin on joukossa. Käydään katsoa, minkälainen se on. Carrado on edullisempi vaihtoehto lomamökiksi, jonka voi parkkeerata haluamansa järven rannalle. Tämä edullisuus ei sitten itse tuotteesta oikein näykään. Ulkonäköä antaa hillityt teippaukset ja sileä pelti. Sama hienovarainen tyyli jatkuu sisällä. Esillä on aiempaa enemmän vaaleata pintaa, joten auto on aiempaa valoisampi ja avarampi. Carradon mallistossa on paljon lapsiperheiden harrastus- ja lomamatkoille sopivia malleja. Alaslaskettava vuori löytyy nyt kolmesta autosta uuden 449 pohjaratkaisun ansiosta. Siinä on lisäksi takana ylellinen saarekevuori. 448 malliin saa puolestaan nyt viidennen matkustajapaikan. Alkovimalleja on ilahduttavasti tarjolla kolme. Suuri kyhmy ei ole välttämättä virtaviivaisen näköinen, mutta sisällä se tarjoaa suuren vuoteen ja lapsille oman pesäkolon. Carradon hinnat ovat ison perhefarmarin luokkaa, eli alkaen noin 45 000 euroa.